Täällä kaikkien lahtelaisten lätkäfanien rakastamaa Kiekkokorneri ja Panu Byyri Salonen. Olemme täällä lahtelaisessa kiekkopyhätössä etsimässä vastausta Pelikanssin lentävään lähtöön liigassa. Tänne. Vastoin kaikkia odotuksia olemme onnistuneet murtautumaan Pelikaanien puolustusalueelle. Ja siis vain ainoastaan muutaman askeleen päässä tuosta kaikkia askarruttavasta arvoituksesta. Kuulin, että pelaajat harjoittelevat tällä hetkellä uuden apuvalmentajansa johdolla. Onks täällä ketään? No mutta Timo, mikä meininki? Hei hulluja, meitä kattoo.